Verkkokoulutukseen ilmoittautuminen. Kun olet päättänyt osallistua verkkokoulutukseen, tulee sinun ensin kirjautua KITI-järjestelmään. Onnistuneen kirjautumisen jälkeen avautuu Omat tiedot -välilehti. Sivun vasemmassa laidassa alimpana löytyy Koulutukset ja tutkinnot -laatikko. Siitä klikkaamalla aukeaa laatikon sisältö. Mene Verkkokoulutukset ja tutkinnot -kohtaan ja klikkaa siitä. Näin avautuu uusi ikkuna, jossa lista sen hetkisistä koulutuksista ja tutkinnoista. Valitaan se perustoimitsija verkkokoulutus, mihin haluat osallistua klikkaamalla Näytä -painiketta. Näin aukeaa koulutuksen tiedot. Huomaa, että koulutus on voimassa toistaiseksi ja sinun on suoritettava koulutus 30 päivän aikana ilmoittautumisesta. Lisäksi koulutus on maksuton. Ilmoittautuminen onnistuu kuvan ympyrän osoittamasta paikasta. Mikäli saat kuvan kaltaisen ilmoituksen, ilmoittautuminen on onnistunut. Tämän jälkeen siirry vasemman palkin Suoritukset -osioon. Klikkaamalla siitä avautuu uusi ikkuna, jossa alimmaisena Keskeneräiset -osio. Täältä näet perustoimitsijakoulutuksen, johon olet ilmoittautunut. Klikkaamalla Näytä -painiketta avautuu koulutuksen tiedot. Nyt voit aloittaa koulutuksen klikkaamalla Mene koulutukseen -painiketta. Mikäli saat kuvan kaltaisen ilmoituksen, tulee sinun odottaa hetki, jotta ilmoittautumisesi kirjautuu KITI-järjestelmään. Siis odota hetki ja yritä uudelleen. Kun kirjautuminen koulutukseen onnistuu, avautuu verkkokoulutusalusta ja voit aloittaa verkkokoulutuksen koulutuksen aloitussivun ohjeiden mukaisesti.